Joo, se on niinku sunnuntai menossa ja oltiin tosiaan yöllä katsomassa Pekka Tiilikaista Beatmakersia ja pistetäänpä tähän alkuun ihan pieni pätkä sieltä, pari kuvaa, kun ollaan paikan päällä. Oli kyllä hienoa kuunneltavaa, pari tuntia siinä saatiin live musiikkia kuunnella. Hienoa kyllä oli. Semmosta siellä. Joo, nyt jatkuu tänään vähän niinku osinpesupäivää ja varmaan huomenna illalla jatkuu taas. Täällä on yksi. Tässä pesen näitä, mitä ei viitty tonne laittaa, nyt on helppo pestä. Sitten täällä kun yksi osa pesussa ja sitten on tietysti pestävä toi. Lohkojen väli tuolta. Vähän sitä hidasta puuhaa, mutta kun noita osia tuossa nyt on aika paljon, mitkä täytyy pestä. Mä luulen, että nää menee tonne ultraääni pesuriin ihan silleen laittaa vaan toisen päin kerrallaan. Saa noin kanavakin mahdollisimman puhtaaksi sieltä. Sitten on noita muut, ihan kaikki osia ei tarvitse tietenkään pestä, mutta joo. Mutta nyt olisi sitten ton turpon ruuvien irrotus. Nää siis, että saatais tää mutka tästä pois sitten asennuksen ajaksi. Se olisi sitä pääasia, että olisi helpottaisi tuota asennusvaihetta todella paljon. Tässä on sitten tämä, tää olikin ihan oikein komea salakkukin tolle induktiokuumentimelle. Katsotaan nyt sitten, minkälainen se on. Onpahan hienosti pakattu kyllä. Joo, ei tää nyt sitten niin iso, yhtään liian iso ole, kun mä yritin kuvitella. Meillä on näitä kuumennuspäitä sitten. Tätä ei tarvita tällä kertaa. Ja varmaan tuo sitten, mikäkään sopii tähän tämänhetkiseen tarkoitukseen. Tuossa on sitten vähän isompi pää ja sitten täällä on tämmönen muihin muotoihin tarkoitettu. Nämä on syytä juolla kunnolla kiinni. Joo. Lähdetään kokeilemaan. Tämä on ihan suomenkielinen ohjekki. Jahas, sitten olisi
kuumenin valmiina. Täällä on jäähdytin. Käykin koko ajan. Kokeillaan nyt sitten silleen, että kuumennan ton ensimmäisen mutterin ja punahehkuseksi pitäisi mennä. Sitten katsotaan, lähteekö siihen tuolla tavallisella tuolla milhivaukeen vääntimellä sitten irti. Tämä on siis ensimmäinen kerta, kun käytän muista laitetta. Niin pitäisikö tätä ihan tämmöisellään se pitäisi kai sitten toimia. No, kyllä sieltä jotain tapahtuu. Onkohan toi tarpeeksi kunnolla kiinni toi? Jos varmistetaan noi kiinnityksessä. Ei ollut kunnolla. Se niin kuumenee tosta kohtaa nyt. Tutkitaas asiaa. Joo, ei tossa mitään ihmeellistä. Pelas sitten yhdestä.
Kyllä se kaikki kävi punaisena. Ehkä mä liian vähän aikaa vielä piti. Tuossa on tommonen ohje, että yhden kuumennuksen jälkeen 15 minuutin tauko. Tälle laitteelle, että sitä ei saa sitten käyttää jatkuvasti. Ehkä se kalliimpi laite on semmoinen, että sillä voi niinku useampia pulttia sitten peräkkäin irrotella. Kokeillaan nyt sitten, lähteekö toi vähän arkuutta tämän laitteen käytössä. Että ehkä se olisi täytynyt vielä vähän pidempään pitää, mutta katsotaan nyt sitten, jos se vaikka lähtisi. Lähtihan se. Otetaan nyt on sitten kuuma toi silmukka, että on toi. Noin. Kyllähän se toimii. Joo. Antaa vartin jäähtyä, otetaan sitten toinen yritys kokemusta rikkaampana. Jos vaikka ei tiedä, että kuinka paljon tää saa. Tää tuntuu niinku hehkuvan tämä induktiokin. Täytyy vähän tutkia lisää, että saako tää induktio mennä punaiseksi itse. Vähän outo asia itselle tämä verme. Joo, sen verran, että se ei ollutkaan 15 minuuttia, vaan 5 minuuttia lepoa. Että jäähtyy toi silmukka. Ja 15 minuuttia lepoa sitten, jos piirilevyn oma lämpösuoja laukee. Mutta jokaisen lämmityksen välissä 5 minuuttia jäähdytysaikaa. Ja tällä pienemmällä silmukalla pitäisi keskimäärin 25 sekuntia olla tuo lämmitysaika. Sitten mutteri pitäisi olla tarpeeksi kuumentunut. Otetaan seuraava. On tää nyt jo yli 25 sekuntia, mutta ei se ole vieläkään punainen. Nyt vasta alkaa jotain tapahtumaan.
Niin, nyt se oli punaisena hetken aikaa. Uuden laitteen kanssa aina vähän arkuutta. Sitten pidetään taas taukoa ja otetaan viimeinen irti. Voi toi 25 sekuntia kyllä pidä paikkansa. Oliko se minuutti 25? Noin, kirkossa on se sitten. Todella helposti. Tuo kone tulee varmaan pelastamaan sitten tosiaan monelta omien tunteiden kuumenemiselta. Niin kuin Plymouthin pakosarjan pultikku. Sieltä ne kaksille meni poikki. Joo. Saatkohan noita induktiosilmukoita erikseen ostettua sitten. Se selvinnee sitten varmaan joku kyselemään. Vähän juu arkuutta on tuollaisen uuden laitteen käytössä aina, että aina kun rupeaa savu nousemaan. Ei siinä mitään. Nyt on helpotettu asentamista, takaisinasentamista aika paljon. Tokihan noin mutterit pitäytyy laittaa paikalleen, mutta avainhan sinne mahtui. Mutta kun tämä oli tässä asennossa, mutka tuossa ja sitten jatko tuosta, niin ei tässä päässyt mitään suuria vääntöjä. Hyvin se siellä paikallaan oli, mutta ei vaan vääntöä jaksaa tarpeeksi. Nythän ei toi tarvinnut kovinkaan ihmeesti hakata, kun se lähti sieltä, kun kuumensi. Että paikalleenhan sen saa sitten kyllä ihan helposti. Ja nyt kun se on toi mutka irti, niin näkyy olevan muuten, kun merrystä kierrotetaan, niin otetaan toi mutka pois, koska se
helpottaa näiden pulttien irrottamista. Niitä on näin 6 kappaletta, niin varmaan nopeutuu paljon tuo työ, vaikka tämänkin sitten joutuu laittamaan takaisin. Onkohan tietysti jossain vaiheessa katsoa nuo tiivisteet, että on siellä muuten sen näköinen. Joo, tää on tää päällimmäisenä tässä tämä. Tämän putken lait tiivistä. No, se on selvä asia, että se on ainakin olemassa. No varmaan oikeastaan turpon. Onkohan täällä on nämä. Joo, täällä on kaikki nämä turpon tiivisteet ilmeisestikin. Joo. No, hyvä juttu. Mutta täytyy käydä kuitenkin läpi, että tarvitaan jotain tiivisteitä vielä tilata. Joo, mä sitten jatkan näiden osienpesun kanssa. Ehkä tuossa on jotain videopätkää tulee vielä jostain pesuvaiheesta. Tässä on nyt tämä pömpeli. Hyvinkin karstainen ja likainen. Pistetään kanssakin. No niin, lattialle pistää. Mut pultit vaan tonne pohjalle puhdistumaan. Ja saadaan täältäkin karstat sisältä pois. Tai ei maata kerralla, mutta laitetaan tälleen. Puolikas kerrallaan. Niin. Siinä on hiukan likasta vettä. En pitänyt vaihtaa, kun siinä oli niin pieni työ tätä ennen. Niin. Tuonnehan sisällähän ei pääse millään tavalla putsailemaan. Tällä sitten lähti se, mitä lähtee. Tästä on vähän isompikin versio olemassa, että valo nähdään paremmin. Tähän voisi oikeastaan laittaa tätä lämpöä kiinni. Koko nyt siinä ensin yhden puoli tuntia, katsotaan sitten mitä näyttää. Sitten se täytyy huuhdella läpi tuota nesteellä, että saa sieltä kaiken irtoavan. Tämä menee kyllä sen pieniksi. Pienet molekyyleiksi kaikki, että ne tulee kyllä helposti ulos sieltä, mutta puolen minuutin päästä katsotaan uudestaan.
tähän varsinaiseen imuläppärunkoon tuota löytyy tiivisteet. Tässä on siis vanhat, tämä rivi, tuossa on noin on uusia. Näitä ei löydy, mutta nämä nyt ei ole niin, noissa mitään on siinä se pika eikä näissäkään. Mutta nämä nyt laitetaan sinne uudet, niin voidaan kasata tämä. Niin kuin näiltä osin sitten. Tää on puhdas. Kanavat on puhtaat ja se on niinku sitä välin vaan kasaamista. Sitten mennäs kattoon toi, siellä alkaa valmistuun toi. Niin, sammukin just. Miltäs täällä näyttää? No niin, siihen on ihan selkeä raja tullut. Pistetään toiste päin. Nyt alkaa tuo vesikin olla jo aika lämmintä. Tuossahan on aikamoinen karstakerros. Niin. Sinne vaan toinen puoli tuntia tuo sitten. Ja sit katsotaan tilanne ja pistetäänkö vielä kerran kummakin päät. Niin. Joo, tätä putsaamista nyt tässä riittää ja nyt on semmoinen vaihe, että täytyy vaihteeksi kurotella, niin täytyy vaikka tätä lohkojen väliä sitten ruveta liottamaan. Täällä on kaikennäköistä roskaa ja rasvaa ja likaa, niin saadaan nämä pois täältä. Sitten voi ottaa ton jäätyskennon tuosta pois. Täytyy nyt ensin imuroida noin isoimmat roskat pois täältä ja sitten ruveta liottelemaan. Autoklymin. Toi on ollut hyvä, mä oon tota itse käyttänyt kanssa. Niin. Joo, ei kun hommi. On tossa kaiken näköistä tullut jo tehtyä. Katsotaan mitä sitten tarkemmin. Ensimmäinen puhdistuskierros on tehty ja kello on jo niin paljon, että jatketaan huomenna töitten jälkeen. Joo. Tässähän on sitten niin kuin tullut tuo turpon koroke teline on pesty ja sitten tää imutyttärä pesty ja kasattu uusilla tiivisteillä. Tämä torvi on kans ja tuo on pesty. Sitten joo, yhden pakousarjan tiivisteen tuolta, pakoputken tiivisteen kaivoin tuota takaa pois ja mitäs täällä jaksetaan, täällä on tää alkaa varmaan olemaan pikkuhiljaa tai just muutama minuutti sitten, no kyllä tää nyt yhden kerran saa vielä olla, muuten alkaa olla aika puhdas. Se saa siellä. En mä enää sit, jaa, voisin mä sen vielä laittaa päälle ja tulla sitten myöhemmin.
mitä sitä oli tapahtunut. Tämä on niin toinen puoli päädystä. Joo. Sitähän lähtee nuo liimakki, tai mitä tuossa lienee. Joo, kyllähän se selvästi niinku lika lähtee pois. Olkoon vielä, kun täällä vesikin nyt on lämmintä tässä, niin pistetään nyt yksi kerta vielä. Se on nyt 50 asteista toi vesi, niin. Huomioon täytyy varmaan vaihtaa sitten. Olikos täällä vielä jotain vesussa? Täällä muistaakseni joku oli vesussa. Niin se oli tää äänenvaimeni, joo. Kattelin, että sehän saakin purettua tota noin. Ja ruuvit, toroksi koloruuvit, niin tota täytyy purkaa ja katsoa. Jos se aukee silleen siististi, niin minkälainen kenno siellä on. Sehän on aina helpompi putsata, kun saa sen auki. Joo. Kyllä nyt on niin paljon kello, että aika mustaksi on mennyt. Kyllähän tuolla, kun se sakka laskeutuu tuonne alas ja tuo moottorihan limee vaan tuosta ylempää, että sieltä sakkoja ei mene, niin pystyy käyttämään aika kauan tätä samaa nestettä ennen kuin tarvii vaihtaa. Joo, tämä kanti kiinni. Katsellaan sitä huomenna sitten, jos se kerkee.